Nykyyhteiskunnassa ilmastonmuutoksen hillitseminen ja luonnonvarojen kestävä käyttö ovat selkeitä haasteita. Erityisesti metallin tuotanto kuluttaa energiaa ja luonnonvaroja. Me Retekolla kierrätetään romumetallia. No kuinka paljon sitten luonnonvaroja ja energiaa voidaan säästää käyttämällä kierrätettyä materiaalia? Me Jyväskylän pisteellä laskettiin se. Tulosten perusteella kierrätettävä materiaalien käyttö aiheuttaa merkittävästi vähemmän kasvihuonepäästöjä kuin neitseellisen materiaalin käyttö. Tarkastellulla materiaalimäärällä tämä ero on 7400 tonnia hiilidioksidiekvivalenttia. Mutta mitä tämä tarkoittaa? Tämä määrä kasvihuonepäästöjä vältetään, kun käytetään kierrätettyä materiaalia. No, mitä tämä tarkoittaa sitten käytännössä? No, tämä tarkoittaa 62 miljoonaa ajettua kilometriä dieselautolla. Ja tämä siis pelkästään Jyväskylässä kierrätetyllä materiaalimäärällä. Kannattaa siis kantaa romut kekoon ja säästää luontoa.